Hello, everyone, and welcome to this presentation about the Finnish country kit for Civil 3D. I'll be presenting me, Mohammad Kalouf. I'm a solutions engineer focused on infrastructure. And Franz Horn have already introduced himself, who helped us with development as an NTI consultant. Yes, so could you see my screen? You could, yeah. Okay, so first of all, I would like to start with the safe harbor statement, which is very important in this presentation because the presentation might have some forward-looking statements about our future plans for development of the country kit, or maybe some of the existing products. And these forward-looking statements are not any promises or guarantees. They simply reflect what we currently plan to do, and purchasing decisions should not be made upon these. So today, on today's agenda, we will start with an introduction to country kits, and then we will give you a Civil 3D overview, just to give you an understanding. And then Franz will take over with the Finnish country kit 2026, and he will show a live demonstration. We will end with a Slido and discussion and feedback. So let's start with the introduction to country kits. And what we do actually is that we try to adapt Civil 3D to our global customers. And here it's very important to differentiate between three different things. First, which is the product localization, where Civil 3D is translated into 13 different languages. Also, product countryfication, where we add some features into Civil 3D or other products that are region-specific or country-specific. And then the country kits, which we have worked on, are some additional content and tools to assist you in some country-specific workflows. So it's important to differentiate here. So some examples of content that can be included in a country kit are drawing templates, which we have worked with in this country kit. It can be sub-assemblies and assemblies. It can be road and rail design standards. It can be catalogs, for example, for pipe networks and so on. And we are really happy to get your feedback on what would be most interesting for you to develop in the coming country kits and in this country kit. So a country kit is a supplemental package, as I said, that the user adds onto the core product. It is content files containing local engineering standards. And it's developed by external partners who have knowledge of the local market, which is important to make it as good as possible. And it's not intended to fill any feature gaps in the core product, if there are. And it's not a language package, but it's more of like content in the local language. And this is the coverage of Civil 3D country kits worldwide. And we're very happy to now have developed something for Finland as well. In this release. So now after we understood about country kits, how these are implemented into Civil 3D, it's important to know that maybe Civil 3D is a part of the AEC collection where we have 20 different tools, including Gravit, Docs, and some other software. And Civil 3D basically is in the part of BIM infrastructure in this category with InfraWorks, Navisworks and Docs, for example, and some other tools are where we are through all these different categories. And I'll be talking about Docs a little bit more, where you can share your files and you can store your files and communicate with your team members and so on. So this is important to know as well. AutoCAD and AutoCAD Map 3D and Civil 3D are built on top of each other. They are built on the same base, on the same foundation. So AutoCAD and AutoCAD Map are included in Civil 3D. You have more functionalities in Civil 3D. So Civil 3D is a civil engineering platform for infrastructure, and it consists of smart Civil 3D elements like alignments for the roads or rails, profile, surfaces, etc. And why is this important to understand? Because when we say smart is because that you can include, for example, Finnish design standards into your alignment
for the road, for example, to make it compatible with the market. And this will, of course, automate the work. So it's used, Civil 3D is used for for linear infrastructure like roads, rails, pipe networks, for site design, for topography, the surface, earthworks, and so on. And we have additional tools in Civil 3D, as you can see, like Project Explorer, grading optimization, IFC 4.3 extension. And these helps you a lot in your workflows. So I wanted to mention some of the tools that might be interesting for Finland because there are many, many tools. For example, you have Dynamo for visual programming. You can also, if you are a developer, you have the .NET. There are different extensions for Civil 3D, and the CountryKit is an extension. You have vehicle tracking, grading optimization I've named before, and some other stuff as well. Content catalog for Civil 3D is where you save all your blocks and so on, and having a library kind of. So also important connection to Civil 3D is the Autodesk connectors for ArcGIS. And this is very important for civil engineers to know the project existing conditions. How does it look like in your project? That's why we have integrated BIM, which is Civil 3D, with GIS. And by this way, you can also connect the Autodesk Construction Cloud or the docs that I have talked about, where you have all your files, with an ArcGIS, which is the Esri part, the GIS part, so BIM and GIS. And I wanted to show you how it looks like, if it could be interesting for your projects. So this is a GeoBIM application here. It contains the vegetation, the parcels, the surfaces, the utilities. You can see to the right, it's the docs that I talked about, where you share your files or you store it. And you can access it directly from GIS. So you're connected in both GIS and BIM. The BIM contains all your BIM models, and you can see all of the properties included. You get all the information in here, and the links, of course. So one more important tool for the Finnish market that might be used for the Finnish market is the structure details tool. And this is included in the Swedish CountryKit and the Norwegian CountryKit. So if this is something you would like to use for Finland, please vote at the end of the presentation on the Slido. So basically what this does is, if you have a pipe network or a structure, it will give you a drawing which is ready for the construction site with all the information needed for the construction site and for the installation. Also, an important tool which have been included in the installation of Civil 3D from 2024 is the Project Explorer. Here you can create reports, you can edit. It is an all-in-one workspace, meaning, for example, first of all, you can access it from here. And in this example, for example, we have 5 different alignments. If I would want to do it like from the usual way, from Toolspace, I would need to go to the exact alignment, to the exact profile. But in Project Explorer, you can see it is an all-in-one workspace. Basically, you can report on whatever entities you want. You can make reports like PDF, Excel files, which are customized to your company. You do not need any other extensions. It's included in Civil 3D, but many people do not know about it. And of course, this gives you better understanding because everything is included in one place easily. So one more thing which is included in Civil 3D, of course, which might be interesting for Finland, is the IFC. To give you a background, when IFC 2.3 started, we had only the IFC building, but then IFC 4.3, we got IFC for railway, for road, for marine facilities, and for tunnel in the 4.4. And these are the entities that can be included in IFC 4.3. You can now export alignments, profiles, Gogo points, feature lines, tin surfaces, and so on. Also, you have some AutoCAD entities like polylines, 3D points, 3D solids, and so on. Metadata is included in all of this, which is the property sets, all the information about your objects.
So this was my part for the presentation. I just wanted to show you how to access the beta. So now we are in the beta phase. It's the testing phase where we would like to test, where we would like you to test, sorry. It is in the Autodesk Infrastructure Futures. So if you let me share my screen over here, I hope you see the other screen. It is in here. I will share the link with you. And you need to sign in or create an account over here to go into your into here. Sign in very easily, as I will show you where the beta now is included. We have released this just today or just yesterday. So basically, it's taking some time. If I go to Autodesk Infrastructure Futures and then content over here, you should come to the country kit. And you should be able to download it. As you can see, you have the documentation about everything that is included, and you have the content over here. So this is the documentation, and this is how it looks like. Please go ahead and take a look. So thank you very much. I will leave it over for you, Franz. Okay, thanks, Muhammad. So Muhammad is still like a little bit has some work to do with the Finnish language, so that's why he's still talking in English. But I'm sure that next meeting he will be all up and running Finnish. But Franz, ole hyvä. Antaa palaa itse asiaan nyt sitten. Thank you, Muhammad. Tähän alkuun mä haluan korostaa sitä, mitä Muhammad sanoi, että Civil 3D itsessään on vähän niin kuin alusta, jonka päälle on hirveän läjä kaikennäköistä kehitystä tehty niin kolmannen osapuolen puolesta kuin yrityksissä kuin, niin kuin valtion tahoilla. Ja mä selitän tätä sen takia, että mun näkemys tästä Country Kitistä on se, että Suomen markkinasta, kun toivottavasti saadaan kaikki puhaltamaan yhteen hiileen, niin me voidaan tunnistaa ne asiat, joita me kaikki käytämme ja joista kaikki hyödymme. Niin sellainen toive tähän alkuun heti. Yes. Kertauksena mun nimi on Franz Horn. Olen toteuttanut tätä kehitystyötä saksalaisen NTI Consultants yrityksen alikonsulttina ja sen takia tosiaan, että on pitkään käyttänyt ohjelmistoa ja tunnen sen kommerven. Se ei tarkoita, että tunnen kaikki, mutta tunnen sen suhteellisen kattavasti kuitenkin. Alkuun mä kerron näistä tavoitteista, mikä tästä oli, tai siis Country Kitin tämänhetkisessä versiossa. Eli ensinnäkin halutaan toteuttaa suomen kielellä oleva tukiaineisto. Ja siihen se ei tarkoita, että se on kaiken kattava, mutta se tarkoittaa, että käyttöönotto on merkittävästi helpompaa kuin se, jos käyttää Civil 3D:n niin sanotusti out of the box tulevia ohjia. Tämä tarkoittaa nyt siis sitä, että ne tukitiedostot ja sisällön, minkä mä olen tällä hetkellä kehittänyt, niin on tehnyt siinä uskossa, että muut konsultit pystyy soveltamaan niitä tai ne voidaan ottaa suoraan käyttöön sellaisenaan. Sitten toinen merkittävä tavoite on, että konsulteille ja asiantuntijoille tarjotaan tällaisia Style-kirjastoja. Ne, jotka ei tunne Civil 3D:tä vielä, niin ei välttämättä ymmärrä, mistä mä puhun nyt. Mutta käytännössä se on esitystapasäännöistä, jotka liittyy Civil 3D:n objekteihin. Ja sitten kolmantena tavoitteena on se, että jos me tunnistamme sisältöä ja toiminnallisuuksia, joita me haluamme jakaa koko tälle markkina-alueelle, niin tämä on mahdollisuus jakaa sitä. Ja nimenomaan tällä jalolla ajatuksella, että koko markkina tästä hyötyy, tai rakennusteollisuus. No joo, tähän menee näppärästi. Heti ensimmäiset slaidit on vähän väärässä järjestyksessä, mutta mä kerron teille äsken noista tavoitteista. Muhammed on jo kertonut, että mistä sen Country Kitin saa käyttöönsä, mutta mä kertaan osittain sitä ja kerron vielä sitten, kun se virallinen release tai versio tulee, niin miten se tulee sitten käyttäytymään. Sen jälkeen mä kerron
suuripiirteisesti tämänhetkisestä sisällöstä ja miten, toi neloskohta siis, miten mä oon ajatellut, että tätä sisältöä pystyy laajentamaan ja tehdä sitä hallitusti ja mihin periaatteisiin tämä sitten liittyy. Ja viimeisenä mun osuudessani mä kerron sitten tarkemmin siitä, että mitä CountryKitistä on. Yes, tallennetta ajatellen niin mä mainitsin, että aikaisemmassa vaiheessa Muhammed kertoi jo, että mistä tämän beta-version saa, joka on siis puhtaasti zip-tiedosto, jonka saa ladattua. Tässä slaidilla on 2 linkkiä, jos kerrotaan, että mikä on se sitten virallinen tapa, kun se versio on saavuttanut tietyn kypsyyden. Ja niitä on 2. Yksi on tämä, mikä näkyy slaidilla, eli tällainen, missä näkyy markkina-aluekohtaisesti sisältö, ja sitten on toinen, joka edellyttää kirjautumisen ja asennuksen. Voitte noiden QR-koodien kautta käydä tekkaamassa ne. Hopsista keikkaa, oliko siinä? Noin. Ja nyt tämä on tämänhetkisen sisällön kannalta se niin kuin ajankohtainen juttu. Eli se, mitä Muhammed näytti äsken, niin tämä on kuvaruutukaappaus siitä, että mitä siinä zip-tiedostossa on. Siinä on 5 hakemista, jotka on tällainen kryptisesti nimetty, ja kun niihin sitten porautuu, niin sieltä löytyy ihan yksittäisiä tiedostoja. Ja nämä on DWT-tiedostoja, eli template-tiedostoja. Sitten siellä on yksi kooditiedosto, se on HC-käyttäjän juttu, niin en käsittele sitä enempää. Ja sitten löytyy tämä dokumentaatio siitä, että mitä on tehty ja mitä mahdollisesti tehdään myöhemmin. Kuten olen pari kertaa todennut, niin jakeluprosessi muuttuu ja me vaikutamme siihen koko ajan, niin kannattaa olla hereillä. Jos ei tässä tallenteessa mainitut asiat pidä paikkaansa, niin ei kannata pelästyä siitä. Kun se asennus sitten tehdään, niin se vaatii, tulee vaatimaan tällaisen niin kuin asennusprosessin, eli perus MSI tai exe-tiedosto, ja sitten se sisältö puretaan johonkin, niin ihan normaalit hyväksytään käyttöehdot ja asetetaan, minne se sisältö tallennetaan. Ja ihan niin kuin normaalisti niin suositan oletusasetuksia. No, sitten kun se on asennettu ja onnistuneesti, niin miten se näkyy käyttäjän ympäristössä? Ja tällä hetkellä sisältö, mikä tulee CountryKitistä, on puhtaasti tukitiedostoja. Eli se tarkoittaa tiedostojen sijoittamista tiettyihin ennalta määrättyihin kansioihin, mitkä pitäisi löytyä käyttäjän koneelta. Se testaajien kannalta olennaisin sisältö on nämä sample drawingsit tai sample filesit. Ja ne löytyy silleen, että kun menette Civil 3D:ssä tuon start valikkoon, sieltä otatte open, niin menette tuohon explore sample drawings. Niin kun asennus on mennyt oikein, niin sieltä löytyy tällainen pin-kansio ja sen alla on sitten sitä sisältöä, mitä me valmistelemme niin kuin demon mielessä käyttäjille. Ja oman esitykseni lopussa niin mä näytän sitten vähän, mitä siellä on. Sitten noi oli sampleja, eli esimerkkejä, ja seuraava kokonaisuus on sitten tietenkin ihan niin kuin tuotantoa varten tarkoitetut tiedostot, eli tyhjät template-tiedostot. Kun se asennus on mennyt onnistuneesti maaliin, niin sitten tämän näköisestä käyttäjäpolusta se pitäisi sitten löytyä se template-sisältö. Mä kerron kohta, että miten te tunnistatte ne templateit sitten. Ja nyt on ymmärrettävä myös se, että tällä hetkellä me kehitämme vain 2026 versiolle sitä sisältöä. Niin tämä saattaa muuttua sitä asennuksen myötä. Noin. Otan hörpymettä. Niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, niin tällä hetkellä beta-versiossa on pääpointti ollut tukitiedostojen kehittämisessä. Ja mitä tämä tarkoittaa on se, että toiminnallisuus
on tällä hetkellä jätetty toissijaiselle paikalle. Toiminnallisuudella mä tarkoitan koodinpätkiä, Lispia, automatisaatiota, Dynamo-skriptejä, extensioneita, tällaista, kaikkea sitä, mitä Muhammed esitteli tuossa aikaisemmassa vaiheessa. Ja se sisältö, mitä te nyt näette tästä mun näytöllä, niin tämä on olevinaan värikoodattu siten, että se, mistä ei ole väritystä, on riittävän kypsää käyttöön otettavaksi. Ja se, missä on punaista, niin tarkoittaa, että sitä ei ole vielä kehitetty, siihen ei ole panostettu juurikaan. Ja sitten, onko tuo nyt syaniväri, niin ne on sellaisia asioita, mihin tarvitaan rakennusalan yhteistä näkemystä ja ohjausta. Eli nyt mä viittaan taas siihen, mitä Matti kertoi aikaisemmin, eli kun tammikuussa on sitten tämä työpaja tai tällainen niin kuin markkinakyselytyylinen tilaisuus, niin silloin päästään keskustelemaan sitten syvällisemmin siitä, että mitä haluamme kehittää. Nopeasti siitä, mitä on kehitetty, niin pisteitä, pisteryhmiä, pintoja, luiskauksia, mittalinjoja, tasauksia, pituusleikkausnäkymiä, poikkileikkaustyylejä ja niihin liittyviä esityksiä. Sitten on putkiverkostoa, putkea ja kaivoa, ja mä kerron näistä vähän enemmän sitten tarkemmin kohta. Noin. Ja kuka ikinä onkaan käyttänyt Civil 3D:tä, niin tietää, että se on erittäin monipuolinen näiden nimeämiskäytäntöjen mahdollisuuksien kannalta, mikä myös tarkoittaa, että se on erittäin vaikeasti jäljitettävissä, että mistä jokin asia on peräisin. Ja tämän takia olen valinnut käyttää sellaista nimeämiskäytäntöä, että ihan kaikki, mikä liittyy Suomen country kittiin, niin siinä on etuliite FIN. Ja ne, jotka ei tunne Civil 3D:tä, niin saattaa kohauttaa olkapäitään ja olla sitä mieltä, että tämä ei ole niin kuin välttämättä ajankohtainen asia, mutta ne, jotka ymmärtää, että kuinka paljon määritelmiä Civil 3D:ssä on, niin ymmärtää, että on tärkeää tunnistaa se, että mistä joku määritelmä on peräisin. Niin CountryKitissä se määritelmä on, että etuliite on FIN. Sitten toinen kokonaisuus, mikä on ohjannut tätä kehitystä, on se, että Civil 3D:stä sitä voi käyttää niin moneen asiaan ja se pitää räätälöidä tarkoituksenmukaisesti. Ja tällä mä nyt tarkoitan sitä, että on joku esitystapa tai tarkkuustaso, kuinka monta desimaalia jossain käytetään, onko varhainen suunnitteluvaihe vai rakennussuunnitteluvaihe ja näin päin pois. Niin sen tueksi olen laatinut jonkinnäköisen indeksisysteemin, jonka mä ihan kohta esittelen. Ja kolmantena pääpointtina, niin tämä perustuu nyt mun omaan kokemukseen Civil 3D-käytöstä, ja tämä voi olla kyseenalainen näkemys. Mutta kun siirrytään AutoCAD-käytöstä tai jostain muusta käytöstä Civil 3D, niin merkittävä haaste on ollut saada nämä piirustusobjektit näyttämään ja käyttäytymään kuten AutoCAD-objektit. Ja tämän takia tässä CountryKitin tukitiedostojen kehitystyössä niin on valinnut sellaisen lähestymisen, että näitä Civil 3D niin sanottuja tyylejä, niin niitä kehitetään kahdella logiikalla. Yksi on tällainen by block lähestyminen, eli objektit käyttäytyy kuten AutoCAD-objektit, ja sitten toinen on tällainen, missä objektien eri elementit asetetaan esivalmistelluille layereille. Ja tämän pointti on se, että kun Civil 3D:tä sovelletaan jonkun tilaajan tarpeisiin, joka ei välttämättä ole kovinkaan tarkka tai käänteisesti on tosi tarkka näiden asetusten osalta, niin tämä pitäisi olla mahdollista tällä lähestymisellä. Noin. Nyt tämä on se indeksointijärjestelmä, jonka pienestä mielestäni kehitin, ja mä selitän sen hetken päästä, tai siis heti nyt. Sen mä sanon tähän heti alkuun, että värikoodaus, mikä näkyy noissa numeroissa, viittaa siihen, että kuinka kypsä se kyseinen kokonaisuus on. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että
ikään kuin kuinka käyttövalmis se on tuotantoa varten. Ja kuten tästä matriisista näkyy, niin meillä on oikeasti vain 2 kokonaisuutta, jotka on niin kypsiä, että ne olisivat tuotantovalmiita. Tämä lähestyminen perustuu siihen, että Civil 3D:n tukiaineistoa tulee kehittää mun näkemyksen mukaan siis siihen tarkoitusperään tai suunnittelutehtävään. Ja mä olen tällä hetkellä tunnistanut nämä kokonaisuudet, eli yleishyvä koko setti tyylejä, asetuksia. Sitten meillä on kaupungit ja kunnat, joilla saattaa olla omia vaatimuksiaan. Meillä on väyläverkosto, eli maantiet ja moottoritiet. Meillä on rataliikenteen eri muodot, joissa voi sitten olla erinäisiä vaatimuksia. Ja nämä vaatimukset voi olla kaikkea esitystavoista, mitoitusperusteisiin ja vaikka tietomallikoodauksiin. Niin sen takia olen tunnistanut, että nämä niin kuin, miten tämä nyt sanoisi, tilaajavaatimukset on se, mikä ohjaa sitä kehitystä. Sitten seuraava logiikka tässä on se, että ei pyritä tunkemaan kaikkea siviilin toiminnallisuutta yhteen tukitiedostoon, vaan se jaetaan sen suunnittelutehtävän mukaan tai rakennekokonaisuuden mukaan. Ja tällöin päästään tähän, että on tämä ykkösluokka, eli yleiset tyylit, puhutaan pinnoista, mittalinjoista, pituusleikkauksista. Sitten päästään verkosto- tai putkisuunnitteluun, päästään tieväyliin, joka on mun huono käännös corridor-lähestymiseen, eli tällaista väylän mallintamista, erikseen rata, hulevesi ja sitten sillat ja mittaus ja vielä pari varanumeroa sillä, että jos tunnistetaan jotain uusia kokonaisuuksia. Ja mä hyppään nyt taaksepäin korostaakseni sitä, että perustuen siihen, mitä käyttäjäkunta haluaa, niin jos olen tulkinnut Autodeskin tahtotilan, niin me voidaan tunnistaa, että sanotaan nyt vaikka, että joku tietty kohta tästä kartasta on se, mitä halutaan priorisoida, jolloin resurssit kaadetaan sinne. Muhammed sanoi, että Civil 3D:tä ei voi käyttää ilman AutoCAD-toiminnallisuutta, tai oikeastaan hän sanoi, että se on rakennettu AutoCADin päälle, ja se tietenkin tarkoittaa, että kaikki mikä on AutoCADista, niin toimii Civil 3D:ssä. Ja käänteisesti se tarkoittaa, että meidän täytyy myös määritellä tiettyjä perussääntöjä näihin mittoihin, teksteihin, blokkeihin, niin päin pois. Niin tuossa sisällössä on myös sellainen auttava kokoelma AutoCAD-sisältöä. Eli tällä haetaan sitä, että kun ala toivottavasti muodostaa jonkun näisen näkemyksen siitä, että mitä viivatyyppejä ja mitä blokkeja käytetään ja mikä fontti, niin meillä on edes yksi mahdollisuus jakaa sitä hallitusta. Ja noin, pääsemme Civil 3D-sisältöön. Mä en tule esittelemään kaikkia objektityyppejä tässä esityksessä, mitä on siis kehitetty, mutta pintapuoleisesti joitain näitä ja sitten demossa sen, mitä ehdin. Pintojen osalta, niin mä en nyt uskalla valehdella, kuinka monta eri pintatyyliä oli, mutta niitä on 10 ja 20 välillä. Ja nämä on sellaisia yleishyviä esitystapoja pinnoille. Niissä on tosiaan 2 eri lähestymistä. On se, missä on by block, eli kaikki objektit menee sille layerille, mille sen pinta-objekti on sijoittanut, ja sitten on sellainen esivalmistelluilla layereilla varustettu tyyli, missä sitten pystyy esimerkiksi pinnan kähyriä korostamaan eri viivatyypeillä tai eri viivapaksuuksilla, jos kokee tämän tarpeelliseksi. Ja kuten aikaisemmin totesin, niin tämä lähestyminen niin mun näkemyksen mukaan tukee sitä, että IFC-eksportit YMS on vähän jäsennellympiä. Seuraava kokonaisuus on nämä peruslinjageometriat, eli puhutaan alignment-objekteista ja niihin liittyvistä section lineista.
Näitä tyylejä ei ole kovinkaan montaa ja se on harkitusti tehty. Idea näissä on ihan sama kuin aikaisemmin, eli siellä on esitystapoja tai tyylejä, jotka eksportin myötä käytännössä käyttäytyy kuten AutoCADin polyline. Ja sen lisäksi siellä on mittalinjatyyli, jossa mittalinjan eri osat on korostettu eri väreillä. Näin. Sen mä sanon vielä tästä lähestymisestä, että ne värit, mitä tässä on, niin ne on tietenkin konsultista ja tilaajasta riippuvia, että miten ne haluaa esittääkään. Ja sen layer-järjestelmän mukaan, mitä mä oon käyttänyt tästä, niin pitäisi olla hyvin helposti muokattavassa niin, että jos joku tietty konsultti tai tilaaja haluaa ne jossain tietyssä muodossa tai tietyllä värityksellä, se pitäisi onnistua. Sitten puhutaan pituusleikkausnäkymistä. Nämä on sellaisia mun oman kokemuksen myötä. Tämä on yleensä se, missä uusi Civil 3D-käyttäjä on sitten heti sillä, että tämä ei näytä tutulta, tämä ei näytä suomalaiselta. Olen pyrkinyt valmistelemaan yleishyvät pituusleikkausnäkymät Civil 3D:stä, joiden ei pitäisi niin kuin heti aiheuttaa sellaista kauhureaktiota. Ne, jotka ei tunne Civil 3D:tä, ei välttämättä tiedä sitä, että ne on reaktiivisia tai ne on dynaamisia objekteja, mikä tarkoittaa, että kun niitä tyylejä muuttaa, niin se esitystapa muuttuu. Ja olennainen osa tästä on katusuunnittelussa esimerkiksi tuttu tällainen niin kuin pystyakselin korostaminen. Ja tällaisia tyylejä, missä pystyakselia on korostettu, olikohan se nyt 2, 5 ja 10 kertaisesti, niin löytyy siitä template-kirjastosta. Ja tässä kuvassa niin tässä on 6 identtistä, tai siis pituusleikkausnäkymää samasta mittalinjasta, ja niillä on kaikilla eri esitystapa. Oikeanpuolimmaisissa on korostettu myös nämä vaakageometrian geometriapisteet, jolle on ihan väärästä. Sitten päästään tasaustyyleihin, eli kun puhutaan tasauksista, niin se tarkoittaa Civil 3D-kielellä suunniteltua tasausta tai sitten mitattua tai pinnan ikään kuin käyrää. Näissä logiikka on ihan sama kuin mittalinjoissa, eli siellä on muutamia tyylejä, joissa on suurin osa asetuksista by block, mikä tarkoittaa, että ne käyttäytyy kuin polyline. Ja tämän epäonnisen värivalinnan takia, niin ehkä tihrustamalla näette, niin tässä on sininen viiva, jolla on olisiko nyt pistekatkoviiva, sininen viiva, jossa on yhtenäinen viiva ja valkoinen viiva. Ja nämä on kaikki samalla tyylillä, mutta eri layer-asetuksilla ja eri viivatyyppiasetuksilla. Ja tämän pointti on tarjota mahdollisuutta tehostaa piirustustuotantoa Civil 3D:n työkalulla. Sitten vastaavasti löytyy tällainen suunnittelutyötä varten kehitetty tyyli, jossa geometrian eri tyypeillä on omat värityksensä. Ja ne väritykset on identtiset sitten mittalinjan esitystavan kanssa. Selkeä haaste tässä kehitystyössä Civil tai tämän CountryKitin kannalta on ollut putkikirjastot. Suomessa on tietty määrä esitystapavaatimuksia ja teknisiä määritelmiä, joita halutaan esittää piirustuksissa, ja niiden saavuttaminen perus Civil 3D-toiminnallisuuksia on haastavaa, ei mitenkään mahdotonta, mutta haastavaa. Ja peilaten siihen, mitä Muhammed kertonut niin maailmanlaajuisesti siitä, että miten Civil 3D:tä käytetään, niin tosi moni markkina-alue on kehittänyt oman tällaisen niin sanotun pipe-katalogin, mikä tarkoittaa, että tällä niin kuin tukitiedostolla, eli tämä pipe-katalog on speksattu, että mitä putkia tällä markkina-alueella käytetään, mikä niiden nimi on, mitkä niiden ominaisuudet on. Ja se, mitä mä oon nyt kehittänyt tähän CountryKittiin, niin se perustuu täysin siihen, mikä tulee Civil 3D:n asennuksen myötä.
niin tällä disclaimerilla niin totean, että kun tai jos käytätte tätä pipekatalogia, niin osa näistä geometrioista, mitä se tuottaa, ei ole millin tarkasti se, mitä toi putken määritelmä antaa ymmärtää. Mutta heitto ei ole merkittävä. Tässä slaidissa tai tällä slaidilla puhutaan code-seteistä. Ja nyt me ollaan niin kuin Civil 3D:n syvästä päädyssä. Ja jos te ette ymmärrä code-seteistä vielä mitään, niin no worries, mutta mä sanon sen, että jos Suomessa haluamme käyttää Civil 3D:tä tietomallinnuksessa, niin meidän tulisi yhdessä määrittää nämä code-set-stylit, mitä meillä on tai tulisi country kitistä. Jos muistatte, mitä mä näytin tuossa aikaisemmin siinä kartassa, niin tämä code-setien määritys ei ole kypsä, mikä tarkoittaa, että sillä on edellytykset, mutta meidän täytyisi yhdessä vähän työstää sitä, että miten me haluamme niitä esittää ja määrittää. Seuraavaksi, mä mainitsen tämän yhteistyön, mitä Saksan markkinan country kehittäjän kanssa on tehty. Eli oman esitykseni alussa taisin mainita, että on tuon NTI-yrityksenä alikonsulttina tehnyt tätä. Ja tämä samainen yritys on osallistunut erittäin monen country kitin kehittämiseen. Miksi tämä on ajankohtaista ja mainitsemisen arvosta on se, että he ovat laajentaneet Civil 3D:n perustoiminnallisuuksia vastaamaan markkinoiden tarpeita tosi monesta paikkaa, mikä tarkoittaa, että heillä on tosi paljon tukiaineistoa, jonka voi sitten kääntää Suomen markkinoita varten, jos vaan nähdään tarpeelliseksi. Ja tämä on myös sellainen tietynlainen vinkki kaikille kehitysmielisille, että jos haluatte tutkia, että mitä kaikkea näistä eri country kiteissä on, niin voitte sen tehdä. Ja sitten siinä tammikuun palaverissa, niin jos olette bongannut, hei, tämä toiminnallisuus, joka on jossain country kitissä, niin NTI:n kautta se olisi todennäköisesti hyvin helposti saatavissa sitten Suomen markkinoilla. Mä alan lähestyä loppua. CAD-käyttöä ei voi käsitellä ilman, että puhuu viivatyypeistä, layer-väreistä ja esitystavoista. Mun näkemys on, että Suomessa tulisi infrarakentamisessa käyttää tätä infrajärjestelmää. Ja sellaisella pienellä lisäyksellä, että poiketen virallisesta ohjeistuksesta, niin siinä layerin nimessä pitäisi olla kuvaus siitä, että mitä se layer sisältää. Niin tässä ensimmäisessä beta-versiossa mä oon käyttänyt tällaista nimeämiskäytäntöä, mistä kaikki Suomen country kitin layerit alkaa C3D, sitten tulee tämä olevinaan niin infojärjestelmän mukainen koodaus ja sitten samaisen koodausjärjestelmän mukainen lähestyminen siinä, että miten se layer kuvataan. Mainitsen tämän sen takia, että mielestäni se infojärjestelmä ei ole Suomen markkinoilla saavuttanut niin laajaa käyttöä kuin mitä sen pitäisi, ja mulla on mielestä ajatuksia siitä, että miten me voitaisiin tehostaa sen järjestelmän käytön järkevyyttä, tehokkuutta ja yleensäkin laatua. Noin, tämä taitaa olla viimeinen, niin toiseksi viimeinen slaidi. Mä oon monta kertaa viitannut sen Matin mainitsemaan käyttäjäryhmän palaveriin, joka on tulossa ensi vuoden alkupuoliskolla. Tahtotila on se, että country kitin sisältöä ja toiminnallisuutta kehitetään, mutta se tulee perustumaan käyttäjäryhmän tarpeisiin. Jos käyttäjäryhmä ei ilmaise tarvetta, niin en pidä todennäköisenä, että sitä kehitetään. Mutta pointti on kuitenkin se, että me kaikki rakennusalan edustajina vaikutamme siihen, että mitä kehitämme. Ja tällaisia tunnistettuja kokonaisuuksia, minkä voi heittää niin kuin ihan lonkalta, on tämä putki- tai katalogin kehittäminen,
muiden country-kittien perkaaminen ja niistä toiminnallisuuksien kierrättäminen, poikkileikkausten eli assemblien ja sub-assemblien kehitys, tasojärjestelmän kehitys, AutoCAD-sisällön kehitys, viivatyyppien kansallinen määritys, uusia tyylejä, mitoitusperiaatteita radalle, väylille, ties mille. Ja sitten sellaisena mielenkiintoisina on yleiset automaatiotyökalut. Puhutaan Lispistä, .NETistä ja sitten vielä Dynamo-ympäristön kehityksestä. Tässä on tämä Safe Harbor Statement vielä, eli tämä ei ole mikään lupaus, tämä on ajatus siitä, mitä me voitaisiin tehdä. Noin. Matti, paljonko minulla on aikaa vielä? Sulla on aikaa 13 minuuttia. No niin, just sopivasti. Mä hyppään Civil 3D:hen ja mä käytän tätä nyt Sitovisen ympäristössä, niin täällä on joitain asioita, jotka on sitten mun kollegoille tuttuja. Ensimmäinen, mitä mä halusin teille näyttää, on se, miten se toiminnallisuus sitten toimii, kun aikanaan tulee se virallinen asennus. Ja käytännössä mä näytän nyt sen, mikä oli tuossa muutamilla slaideilla, eli mä hyppään tuonne Start-sivustolle, ja kunhan tää herää, onpas nyt heräsään se, noin, niin mä avaan täältä Open-kohdasta Explore Sample Drawings. Tämä on muutenkin yleinen vinkki AutoCAD ja Civil 3D-käyttäjille, että täällä on kaikennäköistä mielenkiintoista myös muissa. Mutta kun asennus on onnistunut, niin löytyy tällainen FIN-hakemisto, jossa sitten on tällaisia FI-alkuisia esimerkkitiedostoja. Ja ensimmäiseksi avaan tämän geometrian leikkaukset. Noin. Se, mitä tässä esimerkkitiedostossa on käytännössä sitä sisältöä, mikä oli mun noissa slideissa muutenkin. Eli täällä on mittalinjatyylit, pituusleikkaustyylit, merkintä, esimerkkejä siitä, että miten joku homma tai miten näitä annotaatioita voi tehdä. Tasaustyylejä, sitten näitä nauhatyylejä, mitä geometriaan liittyy, eli kun muokkaa jotain, niin miten nämä dynaamisesti muuttuu siinä. Sitten on auttavasti näitä sample-lineja ja tällaisia väylämalliesimerkkejä. Niin, näitä. Mä luulen, että näin demomielessä mä skissailen tähän yhden uuden mittalinjan ja katsotaan, että miten tämä kyseinen template toimii. Siis niille, jotka ei osaa tai ei ole vielä käyttänyt Civil 3D:tä, niin mä selitän nyt tässä, että tämä on se dialogi, millä mittalinja tai oikeastaan useimmat Civil 3D-objektit määritetään tai alustetaan. Mä määritän täältä, että mun tyyli, eli se esitystapa on fin, mittalinja, geometriapisteillä, ja sitten mä laitan, että siinä on tämä label-setti, eli mitä merkintöjä, niin se on paalutus ja vaageometria. Mä asetin tuosta, että kun mä kliksuttelen tähän sen mittalinjan, niin se piirtää tuollaiset kaarteet tai siirtymäkaaret noiden geometriapisteiden väliin. Näin. Ja kun mä painan Enter, niin tähän lisää nämä annotaatiot, nämä label-stylit tähän. Viitaten siihen dynaamisuuteen, jos Civil 3D on tuntematon, niin nämä ei ole sellaisia niin kuin kerran piirretettyjä juttuja, vaan nämä dynaamisesti muuttuu tässä suunnittelun myötä. Se, mitä esitys tai näitä annotaatiotyylejä tai label-settejä täällä on, niin niitä on jonkun verran, mutta mä en kaikkia ehdi nyt esittelemään. Mä siirryn tässä mittalinjan tapauksessa sitten tekemään pituusleikkausta. Ja täällä se iloisesti tarjoaa sitä mittalinjan demo, minkä mä äsken perustin. Täällä on nämä
skaalausvaihtoehdot. Mä taisin valehdella, että täällä olisi 2, 5 ja 10, mutta täällä on 1, 5 ja 10. Mä otan pin pituusleikkaus geom viivoilla ensimmäiseksi esimerkiksi ja laitan sen tähän näin. Tässä tapauksessa se pystyskaalaus on 1, mikä tarkoittaa, että se pystyakselin skaala on tasan se 1:1. Ja kun mä sen muutan 10-kertaiseksi, niin luonnollisesti sitten se ruudukko. Jotta mä pääsen mallintamaan tai suunnittelemaan tasausta, niin mun pitää määritellä profile-objekti, ja sen mä teen nyt. Ja kuten äsken näitte, niin tämä dialogi on hyvin samanlainen. Mä määritän, että tämä on fin-tasaus, ja tämä label-setti on fin-suunniteltu geometria. Painan OK, kliksuttelen tänne sitten jonkinnäköisen geometrian. Noin. Vastaavalla tavalla kuin tuossa geometriassa, tai siis tämän vaakageometriassa, niin tähän tulee nuo merkinnät jossain määrin tutussa muodossa, ja ihan niin kuin mittalinja, niin tämä tasausviiva on dynaamisesti päivittyvä. Tässä vaiheessa joku voi olla sitä mieltä, että fontit on niin hiton pienet, eihän tästä näe yhtään mitään, ja viittaan taas kerran sen Civil 3D:n toiminnallisuuteen, eli nämä on dynaamisia, eli kun muuttaa tulostusmittakaavaa, niin sisältö muuttuu sitten siinä samalla. Mä olen puhunut siitä, että tyylit tehdään joko suunnittelua tai tulostamista varten, ja tämä tyyli on sellainen, mitä mä esimerkiksi voisin käyttää suunnittelussa. Mutta jos syystä tai toisesta haluaa tulostaa sellaisen esitystavan, missä exportin myötä se viiva tulee olemaan samalla layerillä kuin mikä se on tässä näin, niin eli siis toisin sanoen se käyttäytyy kuin AutoCAD Polyline, niin silloin tulee käyttää näitä ByBlock-nimisiä tyylejä. Seuraavaksi näytän noin nauhat, mitä tuonne pituusleikkauksen alle saa. Ja mä taidan importoida tällaisen kokoelman tällaisia nauhoja, eli fin, vaaka ja pystygeometria. Tästä on ensin valmisteltuna 4 tällaista mittalinjatyyliä, ja ne tulee sitten esimääritellyllä etäisyydellä tässä, ja näitä tietenkin sitten voi halutessaan säätää. Näette, että tämähän menee ihan tukkoon tästä johtuen tuosta tulostusmittakaavasta, mutta nämä nauhat on siis niitä, mitä mä olen tunnistanut, että rakennusalalla tai infrarakennusalalla tarvitaan. Eli on pystygeometriaa, korkeusasemaa, kaarevuutta ja vaakageometrian sädettä ja näin. Tällaisia vastaavia nauhoja löytyy myös putkiverkostojen. Mä taidan tässä vaiheessa siirtyä pintatyyleihin, niin katsotaan, jos tämä on yhtä hidas. Ei, nyt se oli vähän nopeampi. 5 minuuttia on sulla vielä. Joo, mä kiihdytän tässä. Eli pintamallit. Tämä on hyvin nopea esimerkki siitä, että mitä kaikkea eri pintaa, tyyliä tässä on esitetty, ja yritän nopeasti selittää miksi. Eli kun zoomaa ulos, niin näkee tämän kokonaisuuden. Eli tässä nyt on tuossa nyt varmaan lähemmäs 20 tyyliä, niin erinäisiä tai siis yhdistelmiä siitä, miten Civil 3D:ssä voi esittää pintoja. Ja näitähän on aika uskomaton määrä eri komboja, mitä pystyy tekemään. On siinä sitten kolmiot ja käyrät tai kolmiot ja kaltevuusnuolet tai
vaikka mitä, ulkoreunat, sisäreunat, pelkkä ulkoreuna, pelkät kolmiot. Just puhuin aikaisemmin noista kaltevuuden osoittavista nuolista ja sitten tällaisia niin kuin värityksiä, mitä ikinä haluaakaan käyttää. Ja sitten tyyli, jossa ei näytetä yhtään mitään. Näin. Mulla oli pintoihin liittyy aina tai useimmiten tällaiset niin kuin annotaatiot, esitystavat, merkinnät, niin esivalmisteltuna on joukko pistemerkintöjä, eli tällaisia dynaamisesti käyttäytyviä pistemerkintöjä louhinnalle, kaivuulle ja sitten yleisesti tällaisia XYZ-tyylisiä esitystapoja sitten. Käyrästöjen osalta on desimetrin tarkkuudella ja metrin tarkkuudella ja on jopa senttimetrit täällä. Niin jos jostain syystä vaikka haluaisi tarkastella jotain hyvin tarkkaa tasausta, niin senttitarkkuudella sen pystyisi tekemään. Ja kaltevuuden osoittamisesta, niin mä tiedän, että tämä jakaa suunnittelijoita, niin tässä on esitys, missä nuoli osoittaa aina tai siihen suuntaan, mihin vesi virtaisi. Vaihtoehtona on se, että suunnittelija pystyy speksaamaan, että tästä pisteestä johonkin toiseen pisteeseen, niin silloin se on tällainen 2 pisteen mittatyyli. Ja nämä erottaa nyt siitä, että toisessa on pallo siinä niin kuin yhdessä viitepisteessä ja näin. Kaltevuus on osoitettu tällaisena suhdelukuna, eli 1 suhde johonkin ja sitten prosenttilukuina 2 desimaalin tarkkuudella. Yes. Sitten viimeiset minuutit mä käytän tähän putkiverkoston aineiston näyttämiseen. Eli tämä on se, väitän, että haastavin Civil 3D:stä. Eli kun haluaa esittää suunnitelmiaan Suomen markkinoilla tutulla tavalla, niin se vaatii jumppaa Civil 3D:ssä. Ja tänne on nyt luonut sellaiset esitystapasäännöt, jolla pystyy auttavasti suunnittelemaan. Ja sitten ainakin mun visiossa on se, että jonkinnäköisellä automatisaatiolla on sitten Dynamo tai Lisp tai .NET, niin kehitetään ne suomalaiset Wixin-merkinnät. Täällä on esitystapoja, missä näytetään vain putken keskiviiva vapaavalintaisella viivatyypillä ja sitten tämä ääriviivan lähestyminen, mistä putken niin kuin laajuus oikeasti näkyy. Pituusleikkauksissa on tätä tikkarityyliä, jonkinnäköistä merkintää kaltevuudesta tai korkeusasemasta ja täällä alla sitten tarkemmin speksauksia kaivojen kansistojen korosta ja pohjan korosta ja näin. Joo, mä luulen käyttäneeni sen ajan, mitä mulla on tähän varattu, mutta kannustan selaamaan näitä ja kriittisesti keräämään sitten kehitysehdotuksia, mitä voitaisiin tehdä jatkossa.